Moi kaikille, tänään me testaan yksi kuuluisa lifehack, miten tehdä paljon teetä kerralla, ja kyse on siinä, että otetaan tavallinen tommonen teepussi ja pistetään se tohon järveen. Ja kun me odotetaan ihan pikkusen, niin me saadaan tää koko järvi muuttuu teeksi. Ja nyt voidaan aloittaa. Tuohon me nyt tehtiin tommonen aukko. Tossa on vettä. Vähän keltaista, jos näette tosta. Mut nyt testataan, otetaan tommonen pussi. Tällä. Pistetään se tolle. Näin. Näin. Miksi ei laskeudu? Näin. Tolle. Pitää ehkä odottaa vähän. Näin. Ylös alas, ylös alas. Nyt vähän odotetaan. Meni jo pari minaa, mut mun mielestä tää ei muuttunut. Niin kuin näette, ei tullut mitään. Tosta vaan lähti vähän makuu tohon. Ehkä toi vesi on liian kylmää, mut en mä tiedä. Ei toimi jostain syystä. Odotetaan vielä vähän. No niin, nyt meni jo 10 minaa, niin kattokaa. Nyt voidaan maistaa. Mulla on tommonen kuppi. Lasi. Voidaan maistaa. Ei muuttunut. Ihan niinku vesi. Vähän semmonen. Kyllä on joku semmonen maku. Niinku. Vähän semmonen musta tee, joo. Ehkä olisi pitänyt lisää vähän sokeria, mut lifehack kyllä toimii ihan niinku puoleksi. Kyllä tää vesi nyt maistuu paljon paremmalta. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Nähdään.